Te sanoo, että puolustusministeriö on tehnyt kaikkensa vallanvaihdon helpottamiseksi. Yhdysvaltain edustajanhuone on äänestänyt nurin Donald Trumpin yrityksen käyttää presidentin veto-oikeuttaan. Väistyvä presidentti Trump yritti estää noin 740 miljardin dollarin arvoista puolustusmäärärahojen lakipakettia menettelyä. Vuoden myynti tulee nousemaan arviolta 31 000 sähköpyörään. Tänä vuonna kaikkien polkupyörien suosio on ollut koronan vuoksi paljon tavallista suurempaa. Небо ниже и пошел стучать дождь по крыше под моим окном лужи в пене вдруг свидание нам до Эти неизвестные, что для системы неплохой встрять все без связи, а у нас что? Yle Lappeenrannan aamulähetyksessä. Tässä Jesse Kaikuranta kappaleella Vie mut kotiin. Tule ostamaan, mä myyn
niissä on monta hyvää rakkautta. Rikottuina taskussa kaupan päälle saat. Не ворует и не пьет. Кого? Если вы не верите. Бесконечные застолья, ароматы любимых блюд. В этот раз я точно все попробую. Конечно, ведь есть крем для фиксации зубных протезов Карида. Он надежно фиксирует зубы. Девочка, танцуй, что пройдет скоро, разгоняй. I mean, maybe a little, but you know, they put on a show. We are the show. Everybody's here. Perussuomalaiset, millainen puolue se oli silloin? Perussuomalaisten nousu, siis jytky vuonna 2011, se oli aikamoinen. 39 paikkaa eduskunnassa, eli 34 paikan nousu. Se on aikamoinen nousu. Mitä syitä siihen sun mielestä on? Miksi perussuomalaiset näin nopeasti yhtäkkiä? Абсолютно верно. Именно поэтому Артемузет sinne tuli semmoisia laitapuolen kulkijoita aika paljon. Aika paljon hyvin niinku köyhiä ihmisiä. Батали в кругу друзей и знакомых решаются дела и будущее детей. Tässä on astunut ja se on narahtanut. Joo. Vähän niin kuin Indiana Jonesin niin kuin luolassa. Niin sun pitää aina miettiä, että nyt mä en liikahda tästä. Mä teen tässä kohtaa kaiken, mitä mä tein ennen kuin mä liikahdan seuraavaan paikkaan. Että ei kukaan herää. Koska siis tässä on just se, että jos mä herätän vaimoni ja kolme lasta kello 5 aamulla, mitään ei ole tehtävissä enää. Nyt se on ihan siis, että jos Super Mario aloitettiin vaan se sama ruutu uudelleen, niin tätä vaihtoehtoa ei ole. Ja mä tiedän, että siis meillä on paljon kuuntelijoita, jotka joutuu joka aamu tämän saman prosessin, että aamulla hiipii hiljaa vessaan, pesee hampaat. Tai jotkut saattaa olla tekee niin, että kaikki aamutoimet niin siirretään esimerkiksi työpaikalle. Joo. Että pestään hampaat töissä. Ja pestään kasvot ja käydään pissalla niin niin kuin työpaikan vessassa sen takia, ettei puoliso herätetä. Tai sitten aamupalan tekeminen. Jotkuthan tietenkin ennakoijat, niin kuin sinäkin teet. Моем уставшем сердце.
wrong. I thought that we were fine. We had it. Your head is running wild again. My dear, we still have everything. Ремонт компьютеров, телефонов, оргтехники, заправка картриджей. Друзья, плюс 7, 915, 459, 20, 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